Tervetuloa suureen työhön, The Great Work. Viisauden huulet ovat suljetut, paitsi ymmärtäväisiltä korvilta. Tänään meillä on vieraana täällä Pentti Paakkola. Moi Pentti, miten menee? Moi, ihan hyvin. Hyvä. Meillä on tarkoitus puhua vähän koulujärjestelmästä, lapsen kehityksestä ja sitten niin kuin Steiner-pedagogiikasta. Ymmärtääkseni sä olit aika pitkään Steiner-koulussa opettajana. Kyllä. Itse asiassa urani alkoi joskus 80, kun menin harjoittelijaksi Steiner-kouluun. Ja olin päiväkodin johtajana muutaman vuoden Steiner-päiväkodeissa ja sitten siirryin 85 opettajaksi. Siitä lähtien sitten nyt eläkkeelle jäämiseen niin pari vuotta sitten. Muistatko vielä, mikä sai sut valitsemaan Steinerin, vai oliko se niin sanottu sattuma? Kyllä se oli sattuma itse asiassa. Tähän mä sanoin, kun sä jatkat. Mä oon tämmöisen hermeettisen filosofian tutkija, ja siellä on yksi perusprinsipi tämmöinen, että maailmassa ei ole sattumia. Sattumaa vaan seuraa syyllä, jota emme vielä ymmärrä. Aivan. Kerro lisää, miten se tapahtui. No se itse asiassa tapahtui sillä tavalla, että kun mä olin tuolla kehitysvammaisten laitoksessa Oulussa suorittamassa siviilipalvelusta 76. Mä olin musiikin ohjaaja siellä. Ja tämä kohtaaminen näiden kehitysvammaisten kanssa herätti minussa valtavan kiinnostuksen ihmiseen. Nimittäin minä kävin sitten, olin ollut muutaman viikon siellä kehitysvammaisten kanssa ja lähdin sitten käymään lähikioskilla. Me asuttiin siellä alueella silloin, niin tapasin semmoisia 5-vuotiaita pikkupoikia polkupyörien kanssa. Ja heidän näkemisensä avasi minulle silmiä hyvin paljon. Mitä silloin tapahtui? No silloin tapahtui se, että ymmärsin jotakin ihmisestä. Ja sellaista ihmisestä, joka on terve ja josta niin kuin ikään kuin loistaa koko hänen minuutensa sieltä läpi. Ja näistä lapsista loisti jotakin suunnattoman hienoa. Ja mä ajattelin, että mun täytyy kyllä muuttaa ammattia. Mulla oli jo ammatti siihen mennessä hankittuna. Ja, sillä tiellä ollaan. Joo, toi on itse. Minulla on aikuinen lapsi ja sitten on pieni 4-vuotias tyttö ja sitten on myös lapsi, joka on toisella luokalla nyt. Niin monta kertaa, kun katselee lapsia touhuissaan, niin sitä niin kuin miettii, että mitä meillä aikuisille tapahtuu, kun me kadotetaan jollain tavalla se uteliaisuus ja se, että meillä ei ole ennakkoluuloja ja me vaan niin kuin mennään ja tutkitaan maailmaa. Et missä vaiheessa se niin kuin kuolee se liekki tai se uteliaisuus, että meistä tulee niin kuin, ei nyt koneita, mutta semmoisia, niin kuin jotain katoo meistä tai kuolee. Miltä toi kuulostaa? Tätä asiaa on kyllä tullut pohdittua myöskin, että mitä tapahtuu ja miten pystyisi säilyttämään opettajana omalta osaltaan niin kuin luomaan semmoisia edellytyksiä lasten kasvuille ja siinä oppimisessa, että he voisivat säilyttää sellaisen tuoreen otteen. Ehkä se on niin, että syitä varmaan on useampia, niin kuin asiat on usein monimutkaisempia kuin mitä nyt yhtäkkiä ajattelee. Meillä on tänä päivänä niin älyllinen kulttuuri. Liian vähän annetaan lapsille ja nuorille ja meille aikuisille tilaisuuksia elämyksiin, itse asioiden löytämiseen, semmoiseen yllättävään uuden näkemiseen, niin kuin mitä syntyy esimerkiksi kohdatessa taidetta. Mä sanon nopeasti, niin kuin muistan, että just tämä itse kokeminen, sehän on yksi tärkeimpiä niin kuin työkaluja, miten sä opit jotain. Että sä voit lukea kirjasta 1000 kertaa, älä koske lieteen, se on kuuma. Mutta sitten vasta kun sä kosket siihen, niin sä tiedät, miltä se tuntuu ja miksi sitä ei kannata tehdä. Eli just tämä, niin kuin sä sanoit, että jos sä näet taidetta ja se herättää jonkinlaisen tunnereja, koska ihminen niin kuin tunteella myös oppii. Tämä tunne on niin kuin tavallaan oppimisen tämmöinen eräänlainen kanava. Sitä pitäisi lisätä lapsille ihan niin kuin sekä koululaitoksen puolesta tai opetuslaitoksen oli se mikä tahansa, ja vanhempien puolesta. Mutta jotenkin tuntuu, että sitä vaan pyritään supistamaan, että ei niin kuin lapsia haluta altistaa sille. Siinä varmaan on tuo älyllinen kasvatus oikeastaan on se, että kaatamalla ikään kuin, vaikka aina puhutaan yleisessä keskustelussa, diskurssissa, mitä käydään, että tietoa pitäisi tarjoilla sillä tavalla, että se ei ole ikään kuin, että kaadetaan päälle se tieto ja uskotaan, että opitaan.
niin kuin tuossa itsekin totesit, niin sen voidaan mennä tietysti ymmärtämisen kautta. Mutta ymmärtäminenkin jo pitää sisällään, että ymmärtää jonkun asian, että siinä on joku kokemuksen kaltainen. Että on käsittänyt jonkun asian. Mutta sitten toinen on sitten se, että se, mihin jo tuossa viitattiin äsken, niin on se elämys. Että tulee syntyä myöskin tunnekokemus, joka on jotakin hyvin paljon enemmän ja kokonaisvaltaisempaa kuin se ohut älyllinen ensyklopedinen tieto, joka voi lukea tietosanakirjasta. Sehän ei ole oikeastaan mitään tietämistä. Ja sitten niin kuin tuossa viittasit siihen liesi-esimerkkiin, niin se, että se syntyy kokemukseksi. Että se on niin kuin silloin vasta oikeastaan, voisi puhua myös siitä niin, että se on sellainen, jota tapahtuu meidän tahdossamme. Siis se on mennyt meille hyvin juurevaksi. Ja näin voidaan niin kuin hyvinkin syvällisistä asioista niin kuin päätyä ihan kokemukseen siitä asiasta. On hyvin tärkeää nähdä, että tieto ei jää sellaiseksi kuorikerrokseksi, vaan että se syventyy vaikka tunne-elämän kautta elämykseksi, tai sitten, että siitä tulee meidän elämän perustaa, että me ollaan omaksuttu. Minun ei tarvitse miettiä sitä, että miten se asia on, kun minulla se on minun omaisuutta. Ja tämä on nyt minusta semmoinen niin kuin aika lyhyesti sanottuna semmoinen tie sellaiseen syvällisempään tietoon, ja joka vaikuttaa myöskin voimakkaasti mun identiteettiin, kun se on minun omaa ikään kuin kokemusta ja tietoa. Uiminen ja uimataito ja esimerkiksi pyörällä ajamisen taito on sellaisia, joita ei voi oppia lukemalla kirjoja. Se on mahdotonta. Ei ehkä tunne-elämälläkään. Että kyllä se on niin kuin lähtee siitä kokemuksesta siitä, että lähtee niin kuin käyttämään tätä omaa kehuansa ja sen aistielimiä ja hyvin tärkeä asia myöskin tietää se, että meidän elimistö on myöskin tärkeä oppimisen kannalta, eikä vaan pää. Mennään takaisin sinne sun opetushistorian alkuaikoihin, kun sä kerroit, että sä niin kun olit vammaisten lasten kanssa tekemisissä. Kyllä. Niin millaista se oli näiden ihmisten opettaminen silloin, jos sä vertaat, jos sä pystyt vastaamaan tähän, että millaista se on niin kun ollut nyt sanotaan 2000-luvulla? Heihin ei voinut luoda suhdetta. Oikeastaan pelkästään niin kuin puheen kautta, vaan piti aina tehdä asiat jotenkin eletyksi, koettavaksi. Että heitä ei tavoittanut. Tietysti oli paljon myöskin niitä lapsia, joiden kanssa pystyi juttelemaan ja kommunikoimaan, mutta se ei ollut ikään kuin siis näin niin kuin sanallisesti. Että se täytyi siellä tie löytää jotain muuta kautta. Ja mullahan tietysti oli siinä, kun mä olin siellä musiikinohjaajana, niin mullahan oli tietysti se musiikki se väline. Ja se siinä oli fiksusti sielläkin ajateltu tässä laitoksessa, että musiikin kautta voidaan tehdä paljon, paljon hyvää ja avata aistielimiä ja tällä tavalla ympäröivää maailmaan. Että tämä oli se varmaan se ensimmäinen koitsi. Ja sitten se, että luotiin turvallinen ilmapiiri, hyvää tekevä ilmapiiri, jossa oli vaan tätä kauneutta, tätä musiikin kauneutta ja sitten sitä, että ja oli aikaa siihen vuorovaikutukseen. Kaikki tuli pakottamatta. Kuulostaa mun mielestä niin kuin sellaiselta toiminnalta, mitä pitäisi olla niin kuin jokaista elävää olentoa kohtaan. Että kohdata se ja ottaa se aika, ettei niin kuin hosuta. Tuntuu vaan, että niin kuin nykyyhteiskunnassa niin kuin ei mitään muuta tehdäkään kuin hosuta. Jos mietitään perinteistä koululaitosta, niin jos ajatellaan vaikka 70-luvulta tähän päivään asti, niin nyt ne ihmiset, jotka on mennyt sen mankelin läpi, niin ne rupeaa olemaan nyt niin kuin yhteiskunnan johtopaikoilla. Ja sitten kun katsotaan, missä jamassa tämä yhteiskunta on, niin jotenkin tuntuu, että voisiko koululaitoksella olla jonkinnäköinen rooli siinä, millainen yhteiskunta sitten, niin kuin millaisessa yhteiskunnassa me eletään. Uskon näin, että sillä on hyvin suuri merkitys, koska sehän muodostaa kasvavalle lapselle ja nuorelle ensimmäisen hyvin perheen ohella hyvin tärkeän viitekehyksen ja antaa kuvaa koko ajan maailmasta. Kun lapsi etsii itseään ja haluaa kasvaa itsenään, tulla tutuksi oman itsensä kanssa, se on ikään kuin vähän unohdettu siinä tässä kasvatuksessa tänä päivänä, koulukasvatuksessa. Ja sitten annetaan kuvaa maailmasta, joka on sitten sen koulun kautta. Ikään kuin puuttuu se oman kasvun tukeminen ja sen, että syntyisi aito vuorovaikutus ja ymmärtäminen, mitä ympäröivä maailma on. Et sitä niin kuin täytyisi jotenkin pystyä tukemaan enemmän, koska mielestäni kasvatuksen yksi perusperiaate on siinä, että lapsi ymmärtää, mitä maailma on.
ja ymmärtää myöskin, oppii ymmärtämään, mitä minä itse olen ja miten minä kohtaan sitten tämän maailman. Miten minä olen siinä maailmassa. Löydän itseni sitten maailmassa. Se on minusta sellainen niin kuin, tietyllä tavalla nuoren aikuisen tärkeä ikään kuin kokemus tai se, että mä voin löytää itseni tässä maailmassa. Minulla on merkitystä tässä maailmassa. Nämä on niitä kohtia, mitkä mun mielestä pitäisi olla koko ajan sen opetuksen taustalla olevia paradigmoja, oletuksia siitä, että miten mennään eteenpäin. Ja musta tuntuu, että koululaitoksella on ollut jonkun aikaa liekky sitten aina. Julkisella koulutuksella on ollut tietynlainen agenda siellä taustalla. Tehdä ihmisistä tietynlaisia. Tästähän on paljon, mutta jonkun verran oli juttuakin tuossa noin 5-6 vuotta sitten, kun paljastui, että 70-luvulla Tampereen näissä peruskouluissa yritettiin ihan täysin vasemmistolaista niin kuin tämmöistä, niin kuin sitä voi sanoa aivopesuksi, harrastaa lapsille. Ja toi on mun mielestä jotenkin niin törkeetä, että lapset valjastetaan johonkin tällaiseen, koska ne ei ole valinnut sitä, ne ei välttämättä halua sitä, ja se on niinku vanhempien omien niinku agendojen tai niinku jonkinnäköisen niinku utopian pakkosyöttöä lapsille. Mutta jos tutkitaan niinku erilaisia yhteiskuntia ja yleensä tämmöisiä, niinku, missä jonkinnäköinen diktatuuri on ollut, niin se on hyvin tyypillistä tämmöisille yhteiskunnille, että lapset aivopestään pienestä pitäen ajattelemaan tietyllä tavalla, eikä ajatella sitä, että pyritään siihen totuuteen, eli veritas. Että vaikka se voi olla hankala tai kipeä tai niin kuin ei hirveän kaunis se totuus, mutta silti se on se, mihin pyritään, ja se pitäisi niin kuin tuoda sillä tavalla, kun on järkevää tuoda se lapselle. Tietenkin riippuu vähän iästä ja kehitystasosta, että mitä lapselle voi sanoa, mutta niin kuin silleen, että jotenkin tuntuu, että vanhemmat pelkää nykyään hirveästi. Että niin kuin jos pojat leikkii pyssyllä, niin se on niin kuin hirveä skandaali. Jollain tavalla se kuuluu tietyn ikäisen lapsen, ei kaikkien, mutta joidenkin lasten niin kuin siihen kehitykseen. Varmaan kaikkien poikien. Just näin. Poikalasten. En ole kovinkaan paljon nähnyt nuoruudessa, niin milloin leikittiin sotaleikkejä, tehtiin jousipyssyjä ja tehtiin tikareita ja ammuttiin vihollisia. Niin en kovin paljon nähnyt tyttöjen niihin leikkeihin osallistuvan, jos lainkaan. Mutta sitä voi ajatella sitä, että siinä turha suotta pelätään sitä, että onko tässä, niin kuin, harjoitellaanko tässä väkivaltaa. Ei. Väittäisin näin. Että tällä 40 vuoden kasvattajakokemuksella se, että pojille on erityisen tärkeää voittaa pelko. Tuo on erittäin hyvä niin kuin näkökulma. Naiset, tytöt ovat paljon rohkeampia. Pojat ovat sisäisesti heikkoja, ulkoisesti vahvoja. Mulla on tällainen, mä tyypittelen. Tänä päivänä voi joku ajatella, että tämä on nyt sitten niin kuin vanhanaikaista ja eikä pitäisi lähteä tälle tielle ollenkaan. Mutta pojat haluavat voittaa pelkonsa. Heille on tärkeää se niin kuin koetella sitä leikeissään jatkuvasti, voittaako pelon ja onko urhoollinen. Että se on niin kuin maailman muodostaa heille haasteen aivan toisella tavalla kuin sitten tytöille, jotka sitten valmistautuvat toisenlaiseen elämän tehtävään. Tämän kanssa mä oon niin kuin suhtautunut sitten poikien niin kuin näihin vaikkapa tarinoihin ja satuihinkin, jossa on hyvinkin voimakkaita väkivaltaisiakin kohtauksia. Just nyt ajatellaan vaikka Krimmin satua. Krimmin saduthan niin. Ihan kuuluisia siitä. Kyllä. Aika pelottaviakin vielä kaikille. Joo, kyllä. Ja niissäkin on vielä eri asteita. Että mun mielestä niin kuin hyvin tärkeää on se, että harjoitellaan, valmistaudutaan sielua, niin kuin harjoitutetaan sellaisiin kohtaamaan semmoisen niin kuin tuntematon. Ja toihan on turvallinen tapa tehdä se, että se ei tarvitse niin oikeasti lähteä kokeilemaan. Aivan. Nimenomaan, että lasten tulee välttää liian voimakkaita tunnekokemuksia. Ja niinpä Krimminkään satuja ei voi liian varhain ottaa. Kyllä. Mulla tuli mieleen tuossa, että onko tuossa kyse niin kuin pojilla semmoisesta tavallaan sankariksi tulemisesta myös? Varmaan on. Jos nyt ajatellaan vaikka tätä miesten roolia vaikkapa yhteiskunnassa, vanhassa yhteiskunnassa, niin se on aina metsänkävijä tai sellainen, joka lähtee pois kotoa hankkimaan elantoa tai ruokaa tai tekee kodin ulkopuolella työtä. Ja se on vaan mentävä. Aamulla pimeä metsä, sinne on lähdettävä vaan töihin ja varmaan siellä on monenlaisia pelkoja. Joo, ja siis just toi pakko tavallaan, että jos tätä ei tee, niin sitten niin hukka perii. Niin, tai se on sitä, tai ehkä velvollisuus. Mä näen sen, että niin kuin monet, jotka ovat uhranneet elämänsä näistä
menemällä metsään ja tekemällä siellä niitä sinun mainitsemisen sankaritekoja mahdollisesti. Niin se on ollut, tulkitsisin sen velvollisuuden tunnoksi, mutta myös rakkaudeksi sitä perhettä kohtaan, joka justiin jätettiin ja lähdettiin vaikkapa jonnekin vieraalle paikkakunnalle töihin tai näin. Toki siinä on myös, että ennen vanhaa oli hyvin selkeät roolijaot. Naiset oli lasten kanssa enemmän. Ja sitten jos puhutaan maatalousyhteiskunnista tai agraaliyhteiskunnasta, niin silloinhan niitä lapsia oli paljon, jolloin ne isommat lapset vahti niitä pienempiä ja vanhemmat ja isommat lapset teki myös töitä paljon. Kyllä nykyään lasten työntekohan kammoksutaan ihan niin kuin äärimmäisyyteen saakka. Mulla on itse asiassa aika hauska anekdootti tästä, että kun oli 90-luvun lama, niin Esko Aho kävi Japanissa. Hän oli pääministeri, hän kävi siellä tutustumassa. Hän meni sitten paikalliseen kouluun, hänet vietiin ja hän ihmetteli, että herra isä sen, tai miten täällä on näin siistiä. Siis siellä oli niinku lastentarhasta ala-asteikäistä, niin he siivoavat sen koulun. Mikä myös automaattisesti tekee sen, että kun sä joudut itse siivoamaan sun sotkus, niin eipä tee mieli roskata enää. Koska se tietää sulle töitä ja ne työt on pois jostain muusta kivasta sitten. No, mulla on henkilökohtainen kosketuspinta siinä mielessä, että mä oon monta kertaa ihmettellyt niin kun se paikka, missä mä asun, se on kerrostalo. Siellä on aika paljon lapsia, niin se, että niin kun, miten törkyneen se piha. Kaikki roskat niin kun tiputetaan siihen kohtaan, missä ne on. Ja se niin kun tuntuu välillä hiertävän mua aika lailla. Et voi olla, että mä oon vähän tämmönen, niin kun, tiedätkö, mun rupeaa kohta olemaan maine, niin kun, että mä vaan kyttää siellä verhon takana, että koska joku tiputtaa roskaa ja sitten mä menen huutaa sinne pihalle. Mutta mun mielestä toi kuuluu niin hyvin tapoihin ensinnäkin. Ja tuolla on myös lapselle merkitystä, että se oppii, että niin kun, että ei heitetä joka paikkaan roskia, koska sitten jos kaikki tekee sen, niin me ollaan pulassa. Mutta Japanissa on tämmöinen niin kun ihan kulttuuri, että siellä lapset, tai 90-luvulla ainakin, että lapset siivoo koulut. Ja se oli, kukaan ei pitänyt sitä ihmeellisenä asiana. No, me eipä nyt tekee se jonnekin koulu, niin sen tietää, että siellä on niin kuin 20 vanhempaa heti huutamasta. Meidän Liisa ei sitten kyllä siivoa, että se on ilmaista työvoimaa. Mutta ei yritetä edes nähdä sitä, että sillä on joku kasvatuksellinen merkitys. Näin juuri. Vastuuntunnon kasvattaminen on myöskin aika tärkeä. Vastuu siitä ympäristöstään ja omasta itsestään ja kaikista tällaisesta, niin ne jotenkin täytyy kuulua sitten siihen. Jos se on, ehkä johtuukin siitä, että aikuisilla saattaa olla oman työntekoon niin vähän sellainen, että on pakko mennä töihin ja on pakko tehdä sitä, mitä määrätään ja niin edelleen. Että lapsethan mielellään puuhaa. Jos minä pyydän lapsia, että voisiko joku käydä huuhtelemassa tämän taulusienen, niin siellä on kaikkien kädet ylhäällä. Lapset rakastaa sitä, niin, että ne pääsee osalliseksi kyllä tavallaan aikuisten maailmaan ja niin kuin auttamaan ja osallistumaan. Kyllä, kyllä. Se on niin kuin lapsille fantastista. Mm-hmm. Sama meillä on kotona, että niin kuin jos kun mä imuroin, niin ei se kauan mulla se imuri. Se on niin kuin pikkuvään käytössä aika nopeasti. Että ja mä annan sen tehdä. Okei, mä joudun ehkä tekemään sen jälkeen se, mutta hän saa kokemuksen siitä. Niin kuin, koska mun omat vanhemmat oli sellaiset, että mä en saanut tehdä kotona mitään. Okay. Et musta niin kuin huolehdittiin. Et mulla oli aina, niin kuin, että kaikki oli kunnossa. Mutta mä en sano osallistua mihinkään. Mä en sano niin kuin tehdä ruokaa, en katta pöytää, en mitään. Ja se on jättänyt minun tietynlaiset niin kuin jäljet. Tämä on mielenkiintoista, nimittäin Steiner-päiväkodeissa, missä on hyviä käytäntöjä hyvin paljon, niin tämä on yksi sellainen, että aikuiset tekevät jotain, vaikka alkavat tehdä taikinaa siinä. Niin ei tarvitse motivoida lapsia sen enempää, kun alkaa töihin tekemään sitä taikinaa, sämpylätaikinaa, koska siinä on kohta ne kaikki lapset ja kaikki haluaa taikinaa. Ja sitten leivotaan yhdessä ja syntyy kauhean kivaa. Että siitä semmoista niin kuin jäljittelemällä oppimisesta ja mukaan tulemisesta, kun näkee semmoista järkevää toimintaa. Silloin kun mä olin pikkupoika, niin sitähän tuli seisottua montun reunalla katselemassa, kun kaivinkone kaivoi loputtomasti sitä katseli, kun siellä miehet tekivät töitä ja se oli niin kuin viihdyttävää. Ja sitten se siirtyi omaan leikkiin ja sillä tavalla se leikin kautta mä tein ymmärrettäväksi sitä maailmaa ja tein sen koetuksi, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuimme sitä kokemuksen merkityksestä. Joo, ja mä muistan, mä katsoin, kun mun vaari ja mun isä pelasi korttia, niin en mä tajunnut sitä pelistä mitään, mutta mä opin sen siltä, että mä vaan katsoin tarpeeksi kauan sitä, että mitkä säännöt siinä niin kuin vallitsee. Että miten niin kuin eri värit reagoi toisiinsa ja mitä tapahtuu, kun toi tulee tohon noin. Ja mä opin sen. Ja se on aika semmoinen, nyt kun rupesin miettimään, niin se on aika, että niin kuin katsomalla kyllä oppii, mutta se vaatii sen, että sä katsot sitä ja sitten tavallaan sun aivot myös aktivoituu, että sä rupeat näkemään yhteyksiä, että ahaa, nyt toi tapahtui, niin tapahtui tämmöistä. Sä olet kiinnostunut. Kyllä. Se on tärkeä sana, kiinnostuminen. No se on oikeastaan, siis jos sä haluat
saada mitään aikaiseksi elämässäsi, niin kyllä se vaatii sen tai kiinnostuksen ja motivaation. Että jos noi puuttuu, niin ei kyllä niin kuin hirveästi viisari värähdä mihinkään suuntaan. Niin, se musta tämä kiinnostussana on kiinnostuminen, kiinnostussana on jotenkin paljon parempi kuin motivaatiosana. Joo, että, ne on myös erilaisia, niin, ne tarkoittaa vähän eri asioita. Kyllä vähän eri asioita tarkoitetaan munkin mielestä. Ja sitten kun meillä on hyvä suomenkielinen vastine, niin voitaisiin sitä ihan hyvin käyttää. Tehdään niin kuin liian abstraktiseksi niin kuin esimerkiksi sitä oppimisprosessia. Menee vähän niin kuin lapsipesuveden mukana, tai olisiko tämä nyt sopiva kuvaus siitä asiasta, mutta siitä ehkä katoaa se pointti. Joo. Kiinnostuminen on mun mielestä lahjakkuutta. Olen samaa mieltä ja käytetään kiinnostumista. Se on hyvä sana. Miten sitten, miten sä näet Steiner-pedagogiikan, miten mä sanon, kysynnä sille nykyyhteiskunnassa? Se on entistä tärkeämpi. Steiner-kouluhan syntyi 1919, eli siitä on nyt vähän reilu 100 vuotta. Viime vuonna juhlittiin 100-vuotiaista Steiner-koulua. Ja historia on osoittanut, että se on tullut yhä tärkeämmäksi. Se ei ole vaihtoehto pedagogiikka, vaikka siitä aina niin puhutaan. Mä en näkisi sitä niin kuin semmoisena vaihtoehtona. Ei se halua olla sinänsä vaihtoehto tai jotkut vain, että tehdään eri tavalla. Vaan että se on, että pyrittäisiin tekemään mahdollisimman oikein asioita. Pyrittäisiin tekemään ne lapsilähtöisesti, nuori ihminen lähtöisesti ja ymmärtämään sitten se, mihin lapsi ja nuori on kasvamassa, mitä kohti. Niin, vaan just niin, että siinä myöskin toteutuisi se, että siinä ei olisi ikään kuin niin kuin voimakkaita yhteiskunnallisia lähtökohtia siinä kasvatuksessa, että kasvatetaan niin kuin tiettyihin ammatteihin ja tai koulutetaan ja pääsee töihin ja ansaitsee ja pystyy näin. Koska se, minkä vuoksi me elämme, on se, että me olemme kulttuuri-ihmisiä. Me monet joutuvat tekemään paljon sellaista työtä tänä päivänä, aikuiset ihmiset ja vähän nuoremmatkin, niin, joka on niin kuin pakon kaltaista. Pakotetaan itsensä työhön, että koska saa rahaa, koska sitten voi hankkia kulttuurielämyksiä. Joo. Tai sivistää itseänsä. Että koska sehän on se taide, tiede, kaikki tämä on justiin sitä, minkä vuoksi me eletään ja tehdään työtä. Ja mulla on sellainen käsitys, että me voidaan tehdä kyllä myöskin työstä kyllä sellainen elämän sisältö monissa tapauksissa ainakin parantamaan niin, että siitä syntyy myöskin kulttuurielämys enemmän tai vähemmän. Professori Reijo Vilenius, hän on tutkinut esimerkiksi työtä ja laatinut siitä kirjankin Ihminen ja työ, jossa niin kuin voidaan näyttää se, että niin kuin työn eri puolia, että se ei ole ikään kuin vain välttämätön paha, josta täytyy äkkiä päästä lomalle tai pois siitä, vaan että nähdään, että sillä on hyvin suuri identiteetti ja luova merkitys ja työyhteisöllä, varsinkin nyt näin korona-aikana ihmiset ovat huomanneet, että työyhteisö, kuinka tärkeä se onkaan. Joo, ja mun mielestä sanoit nyt tässä kosketit tuossa yhtä erittäin tärkeää aspektia, minkä mä olisin ottanut sitten erikseen tähän näin, jolle se olisi siihen mennyt jo. Eli tämä, että minkä takia ihmiset, tai miksi koulu on edes olemassa, julkinen koulu, mikä sen niin kuin funktio on? Niin sanottu meidän tuntema niin kuin tämmöinen julkinen koulu, sehän alkoi 1800-luvulla maailmanlaajuisesti, ja Suomessa se oli, oliko se 1850. Miksi? Koska sitä ennen ne oli niin kuin kirkollisia tai niin kuin tämmöisiä, no kotikoulutus oli tietenkin jonkinlaista, mutta se riippui taas sun ihan yhteiskunnallisesta statuksesta. Mutta se, että kirkot järjesti aika paljon koulutusta lapsille. Mutta sitten kun tuli julkinen koulu, niin se tuli ihan eri motivaatio. Kun tämä tapahtui samaan aikaan, kun oli niin sanottu teollinen vallankumous, niin maailmanlaajuisesti se, mitä mä oon itse katsonut aika paljon, miten Yhdysvalloissa se tapahtui, niin siellä on ihan niin kuin jäljet lumessa, että oli tarkoitus ottaa lapset haltuun sillä tavalla, niistä tulee koneiston osia. Ja plus samalla, että ne sitten kun on koneiston osia, ne saa sen verran palkkaa siitä,
että ne tulee itse kuluttajia, jolloin sitten tulee tavallaan ikiliikkuja siitä koneesta. Mä oon miettinyt tätä aika paljon. Jos mietit, kun lapsi menee kouluun, se käy sen 9 vuotta sen jälkeen, sulla on ammattikoulu tai lukio ja sitten sieltä taas niin kuin yliopisto tai ammattikorkea. Ja mitä varten? Sen takia, että sä menet työelämään, otat velkaa, sitten sä oot velkavankin, maksat sitä velkaa niin kuin loppuelämässä. No ei nyt välttämättä, mutta niin kuin riippuu vähän työpäivästä, mutta sanotaan karrikoidusti loppuelämässä. Jos sulla käy hyvä tuuri, niin sä pääset eläkkeelle, että sä oot sen verran hyvässä kunnossa, että sä vielä pystyt nauttimaan jostain eläkkeestä. Sitten sä nautit sitten eläkkeestä jonkun aikaa, 50-15 vuotta, ja sitten sä oot niin huonossa kunnossa, että sun lapset ja lapsenlapset ottaa sun roolin siinä koneistossa. Se on ihan, mulle kun toi aukesi, niin mä niin tajusin niin koulusta niin paljon enemmän, mitä mä en ole koskaan ajatellutkaan tota asiaa niin tuolla tavalla. Mutta mitä enemmän mä oon lähtenyt tutkimaan sitä, niin sen niin kuin enemmän sille löytyy evidenssi, että se on täysin harkittu ja johdettu metodi ottaa yhteiskunta tai tehdä yhteiskunnasta tietynlainen, jolla se työelämä niin kuin kontrolloi oikeastaan kaikkea. Ja se, mikä on vielä hullumpaa, on se, että kun sä oot palkkatyössä, jolle sulla on kutsumusta. Mä väitän, että niin kuin hyvillä opettajilla on kutsumus. Mä väitän, että sulla on kutsumus ollut opetustyöhön. Mutta jos sä vaikka oot jossain pajalla ja niin kuin naputtelet jotain siellä, niin sä rakennat jonkun toisen imperiumia. Miksi et sä tee sitä itsellesi? Minkä takia, siis, mutta tässä on tämä, että meidät opetetaan ajattelemaan tietyllä tavalla, että sulla on oltava työelämä, että sä oot kunnon ihminen. No oletko sä sitä? No et ole, vaan se mikä määrittää mun mielestä, tai sanotaan minua viisaampien mielestä, kunnon ihmisen on se, moraali ja se, miten sä kohtelet muita ihmisiä. Että sä erotat oikein ja väärä. Se on ehkä mun mielestä elämän tärkein kysymys. Mikä on oikein ja mikä on väärin? Miltä tommoinen kuulostaa? No tuohon tuntui kyllä, piti oikein tässä haukkoa henkeä tuon vuodatuksen kanssa, että se, että ihan varmaan mahdollinen. Mutta kovin kyyninen näkemys. Se on. Ja mä luulen, että kaikki ihmiset eivät tiedosta sitä, missä ne on mukana. Että jos ne tiedostaisi, niin taas on tosi kamala paikka. Että ihan, ihmiset ihan hyvää hyvyyttään varmaankin pyrkivät tässä kaikessa, jossa näyttäytyy tämä kuvio, mitä kuvasit. Koska kyllä niin kuin peruskoulu, silloin kun se syntyy peruskoulun opetus, niin siinä oli hyvin voimakas malli, otettiin DDR:stä. Ja Neuvostoliitosta. No huhhuh. Ja silloin kun mä opiskelin lastentarhanopettajaksi, iso osa oppikirjoja oli Neuvostoliitosta tai DDR:stä. Ja ne tietyllä tavalla kasvatuksen mallit ja opettamisen mallit tulivat hyvin voimakkaasti sitten sieltä. Tänäkin päivänä on nähtävissä se, että mitä aikaisemmin lapset tulevat yhteiskunnan haltuun, otetaan päiväkoteihin ja vieraiden ihmisten kasvatettavaksi ja koulutettavaksi ja laitetaan koulua aamusta iltaan ja niin edelleen ohjattuun toimintaan koko ajan, niin siinä näkyy hiukan, mä sanoisin kanssa, kun tuon sinun ajatuksen kulun takana mä näen semmoisen, niin kuin, että ikään kuin kasvatus ja koulutus on tänä päivänä hyvin pitkälti mekanistista. Sehän on tietynlainen tehdas, se on. Niin, että se sisältää tietynlaisia malleja, joita käytetään ja joita hoetaan, että tämä on välttämätöntä ja tämä on tärkeää. Ja aina keksitään joku syy, miksi lapset otetaan perheestä päiväkotiin esimerkiksi. Ja tuota sanotaan, että äidit pääsee töihin. Ja näissä on aina tietysti se tosiasiallinenkin puoli. Ja näin, mutta joka tapauksessa tuntuu siltä, että ja tarkat opetussuunnitelmat, mitä pitäisi tehdä. Se on tämä nykyinenkin opetussuunnitelma, se on lähes 1000-sivuinen. Niin kuin voitko kuvitella, että siihen on niin kuin varmaan kirjoitettu, kun sitä lueskelee, niin että mitä kaikkea pitää tehdä. No onneksi siitä pystyy valitsemaan koulukohtaisesti ja opettajakohtaisesti ja niin edelleen. Mutta kyllä itse olen kokenut oman opettajaurani jälkeen, kun se joka alkoi 1985 Rovaniemen Steiner-koulun perustamisella, niin me ollaan tullut yhä hankalammaksi ikään kuin toteuttaa
Steiner-kouluajatusta, tai se vaatii niin kuin hirvittävän paljon opettajilta ja koululta, jotta pystyy sen tämän läpi ikään kuin tuomaan sen ihmiseksi kasvaminen on ja millä tavalla sille luodaan edellytyksiä, kun kaikki on jo niin pitkälle mietitty ja asetettu tavoitteiksi ja niin edelleen. Että se ei ole ihan helppo kysymys. Mutta eikö toi vaan tue sitä ajatusta just nimenomaan, että valtio haluaa niin kuin, miten mä sanoisin, kontrolloida kaikkea? Se on niin. Mä en tiedä, löytyisikö sieltä ketään ihmistä, joka sitten sanoisi näin, että vaikka tuolla noin, mutta siltähän se näyttää. Mutta mä luulen, että me ollaan vähän niin kuin kaikki tässä niin kuin sokaistuneita tässä tilanteessa. Me emme näe sitten tuota. Ehkä kaikki voisi palauttaa, mä en tiedä, ihmisen ideaan. Että me olettaisiin, tutkittaisiin ihmisen ideaa, opittaisiin ymmärtämään, minkälainen ihminen on. Oikein tosissaan, mitä se on, kun kasvaa oikeasti ihmiseksi. Mä voisin lyhyesti sanoa sen verran, että se treenaaminen ja treenauttaminen ei ole tietysti se ensimmäinen seikka, mitä koulussa pitäisi tehdä tai koulukasvatuksessa, vaan pitäisi nähdä se, että ihminen on moniulotteinen. Hän on monipuolinen. Ja sen takia sillä tavalla lasta ja nuorta pitää kasvattaa myöskin, että pitäisi, että annet nähdään, että hän voi toteuttaa itsensä hyvin monipuolisella tavalla. Että kun tietyllä tavalla, niin paljon kuin eläimiä kunnioitankin rakastan, niin eläin on aina yksipuolinen. Se on sidottu enemmän tai vähemmän siihen ympäristöönsä. Se on siinä erittäin taitavaa. Mikä se on taitavampi kuin kala, joka ui vedessä? Tai lintu, joka lentää tuolla? Mutta ihmisellä ei ole sitä. Ihmisen henkisyys, henkissielullinen puoli on se tärkeä. Ja sen takia kasvatuksessa tulisi olla sellainen vapaa kenttä, jossa hän voi sen oman minäisyytensä, minuutensa tuoda esiin ja toteuttaa sitä. Se on se suurin agenda, eikä niinkään erilliset taidot tai tällaiset, niin kuin, miksi se voidaan helposti palauttaa. Mä oon täysin samaa mieltä tuosta. Juuri se, että mitä on tulla ihmiseksi ja kasvaa ihmiseksi. Tietenkin eri yksilöille se tarkoittaa eri asiaa, ettei se kaikille ole sama. Mutta se, niin kuin mä tuossa sanoin, että mun mielestä se moraali on yksi tärkeimpiä asioita, ellei se tärkein. Ja sitten toinen, mikä on mun mielestä äärimmäisen tärkeä, on oppia oppimaan. Eli puhutaan tämmöisestä klassisesta triviumista. Eli niin kuin triviumhan on, se oli niin kuin Rooman keisarikunnan ajalla oli tämmöinen opetusmetodi, mikä oikeastaan kuului jo siitä nimestä trivium, eli se oli kolmijakoinen. Eli siinä oli tämä input, eli tämä niinku tavallaan syöttö tai se materiaali, minkä sä otat sisään. Sitten on processing, eli prosessointi, eli sun oma itse mietit päässä, niinku, miten tämä menee. Ja sitten on output, eli se, että mikä on se loppupäätelmä, minkä sä teet siitä asiasta, että miten tämä asia on. Tähän on hauska. Mä hain joku vuosi sitten, mä hain Trivium, ja niin kun mä laitan eri yliopistojen nimi Suomessa, mä hain Googlesta tietoa, niin ei Triviumin nimellä ei niin kun hyvin vähän tietoa. Mutta sitten kun tuli 1800-luvun vaihteessa ja sen jälkeen tuli tämä preussilainen koulujärjestelmä, mihin oikeastaan meidän julkinen koulujärjestelmä perustuu, niin se Trivium on mun mielestä tietoisesti pyritty hävittämään sieltä. Sitä on yliopistoissa vielä, mutta kun mun mielestä se pitäisi olla jo niin kuin, jos ei nyt lastentarhassa, niin ainakin ala-asteella jo. Että ihan annetaan niin kuin silleen, että hei, lukekaa tämä, voitte keskustella keskenään tästä näin. Ja sitten niin kuin ryhmätyö tavallaan. Ja sitten esittäkää teidän, että mitä tämä teidän mielestä on. Tämä niin kuin ruokkii sitä ajattelua. Koska silloin kun ihminen ajattelee, niin silloin mahdollisuus vaikka mihin. Mutta jos se ei ajattele, niin se on vaan lastulaineella. Tähän nyt tämmöinen vuorotus taas, miltä kuulostaa. No ei mitenkään yllättävältä. Että kyllä mä niin kuin näkisin, että tätä nykypsykologiaa on pitkään pyrkinyt myöskin tutkimaan, että kun on tällainen inputti ja tuommoinen outputti, että mitä tapahtuu siinä mustassa laatikossa siinä välissä, että onko se vaan, että sitä on ravisteltu tietyllä tavalla ja se output muodostuu siitä vai onko siinä jotakin säätöjä ja mutta niin kuin tuossa totesit aluksi heti, että se oppimaan oppiminen on hyvin tärkeä
tärkeä asia. Ja se on varmaankin koulussa yksi välttämätön asia, jotta se opittaisi se taloudellisuus. Steiner-koulussakin puhutaan taloudellisesta oppimisesta. Ja on tietysti tehty sitä oman näköisemme siitä taloudellisesta oppimisesta. Sen takia tehdään esimerkiksi itse omat oppikirjat. Toi on fantastista, että kun miettii, toi just ruokkii sitä ajattelua. Ja sitten siinä on se tekeminen myös, mitä kautta opitaan. Että toi vaan todistaa sen, että tuossa on mietitty oikeasti, että miten saadaan minimi inputilla maksimi output. Kyllä, Steiner puhui aikoinaan opetuksen ekonomiasta. Käytti tällaista käsitettä. Ja siihen perustuu juuri se, että myöskin sitten se, että kuinka se ottaa huomioon erilaiset oppijat, joilla on vähän erilaiset, niin kuin se black box, jossa tapahtuu jotakin, vaikka sama inputti olisikin, niin, kun se on niin moninainen. Että siinä sellainen, joka on visualisti, hänellä on se oma mahdollisuus tehdä se siitä hyvin kaunis ja pelata sen kanssa loppuun asti, mihin se sitten tallettaa tämän tekstimuodossa tai kuvan muodossa sen opitun asian. Toinen saattaa keskittyä sitten niihin älyllisiin pohdintoihin sitten niiden asioiden kanssa. Tämähän tietysti on hyvin ikäsidonnainen. Tänä päivänä me emme ymmärrä kehittymistä. Lapsiin ja nuoriin se on niin kuin ikäkausittain kehittyy. Hän muuntuu laadullisesti. Ja jos me nyt vaan niin kuin nähdään, kyllä me hoetaan tuolla, että lapsi ei ole pieni aikuinen sivistyneiden ihmisten keskuudessa. Mutta sille ei oikeastaan tarkoiteta paljon mitään. Ei nähdä sitä, että tämä laadullinen muuntuminen tapahtuu lapsuudesta nuoruuteen ja se on valtava muutos, minkä lapsi elää niin kuin aikuisuuden kynnykselle. Onko nämä niitä 7 vuoden syklejä? Kyllä. Kerropa niistä vähän, mitä ne on. No se on 7-vuotiskaudet on sellainen yksi Steiner-pedagogiikan metodeista myöskin, että nähdään, hahmotetaan lapsen laadullista kehittymistä 7-vuotiskaudittain. Sehän jatkuu koko ihmisen elämän ajan nämä 7-vuotiskaudet. Mutta ikään kuin merkittävimmät ja suurimmat muutokset tässä ajallisessa kehityksessä tapahtuvat juuri lapsuudessa ja nuoruudessa. Ja tämän 7-vuotiskausien aikana, niin kuin ensimmäinen 7-vuotiskausi, vaikka se nyt kuulostaa vähän naivilta, päättyy hampaiden vaihtumiseen. Tämä ei ole ollenkaan mekaaninen niin kuin käsitys, vaan se, että niin kuin lasten hampaiden vaihtuminen kestää useampia vuosia siinä. Ja se ei ole tarkkarajainen. Ja se on myöskin aika yksilöllinen. Silloin tapahtuu jotakin sellaista, mitä tänäkin päivänä niin kuin jo, kun lapsi kouluun tullessaan, tutkitaan sitä, että onko lapsi koulukypsä. Puhutaan koulukypsyydestä ja silloin on käynyt sellaisen muutoksen lapsi siinä ensimmäisen 7-vuotisen vuoden aikana, että hän sekä fyysisesti että sielullisesti on valmis astumaan kouluun ja oppimaan asioita, jotka annetaan hänelle ja hän pystyy niistä suoriutumaan. Toinen tällainen 7-vuotiskauden käänne on murrosikä. Tuossa puhutaan 14 ikävuoden kohdasta oikeastaan niin kuin ajallisesti. Toki on niin hyväksyttävä sekin tosiaan sieltä, murrosikä on siirtynyt vähän aikaisemmaksi. Ja ikään kuin lapset syntyvät, niin kuin tulevat murrosikään niin kuin vähän niin kuin kesken ennenaikaisessa syntymässä. Ja sekin tulisi ottaa huomioon, että jo 5-luokkalaiset alkaa niin kuin näyttää, että heillä tapahtuu jotakin sellaista, joka varsinaisesti pitäisi tulla vasta muutaman vuoden myöhemmin. Mutta onko toi niin kuin fyysinen vai kulttuurinen syy tolle? Se on, mä sanoisin, että sekä että. Ja syy on ehkä enemmän meidän ravinnossa ja kulttuurissa ja älyllisyydessä, joka tietyllä tavalla varhentaa. Tuo lapset koko ajan liian aikaisin tiettyjen asioiden äärelle, joita he eivät voi ottaa vastaan vielä rakentavasti. Mutta eikö tolle nyt voisi tehdä jotain? Mä oon ihan samaa mieltä. Siis mä oon täysin samaa mieltä tästä asiasta. Jotenkin tuntuu taas turhauttavalta, että eikö tällä nyt oikeasti voi tehdä mitään, koska ei me nyt olla ainoita, jotka tämän tietää. Kyllä tämän tietää niin kuin hyvin moni. Niin, ja tämän tietää ne ihmiset, jotka tekee päätöksiä näistä asioista. Niin miksi ne kumminkin ei tee sitten sellaisia päätöksiä, että tämä asia saataisiin kuriin, koska tämä on aika tärkeä asia. Mielenkiintoinen biologinen asia on se, että ihmisen solukohan uudistuu 7 vuoden välein täysin. Ja tämä on just jännä, että se niin kuin on tähän näin tullut. Ja sitten, mä en ole lukenut sitä kirjaa kokonaan, mutta mulla on tämmöisen solubiologin kirja kuin Bruce Lipton. On kirjoittanut niin kuin
ajatuksen voima, missä hän niin kuin on tutkinut opetustyössään, jos sä ajattelet asioista tietyllä tavalla, niin sä voit lopulta muuttaa sun DNAta. Se on hurja väite, mutta hänellä on niin kuin tieteellinen niin kuin evidenssi olemassa. Ja se on mun mielestä jo hyväksytty ihan niin kuin valtavirran tieteessäkin. Mun mielestä Time-lehdessä tai jossa oli vuonna 2010 oli jo iso juttu. Sä voit ajatuksella muuttaa sun DNAta. Ja silloin kun sä muutat sun DNAta, niin sä muutat hyvin monia asioita sun elämässä. Mutta se vaatii sen, että sä ajattelet. Palatakseni tuohon noin, niin mikä siinä on, että tämä niin kuin annetaan tavallaan mennä vaan. Aikaisemmin tulee nämä asiat, mutta ei se mitään antaa mennä vaan. Kun on kumminkin kyse lapsista, jotka on niin kuin meidän tulevaisuus, joiden etuja meidän pitäisi niin kuin ajatella ensisijaisesti. Mä voisin yrittää sitä selittää sillä tavalla niin, että tietysti sillä, että me emme ymmärrä lapsen kehitystä. Ja vaan koemme, että tämä nykypäivän lapset, ne oppii niin aikaisin kaikkea, ne on valmiita siihen ja tähän asiaan. Ja riemuitaan siitä, että ikään kuin lapsi kehittyy nopeasti. Eikä nähdä sitä, että hänelle pitäisi antaa kehityksellistä rauhaa, jossa hän voisi kehittyä. Niin kuin aina on ollut varmaan, että lapset kehittyvät pikkasen eri aikaan ja se on musta hyvä näin, mutta että tänä päivänä tuodaan niin paljon virikkeitä, tuodaan niin paljon asioita lapsen äärelle, niin kuin hänelle ei ole oikein kauhean paljon vaihtoehtoja, muuta kuin ikään kuin sulkea, sammuttaa jotakin kipinää itsessään ja mukautua siihen, kun asiat tulevat vaan eteen. Että kyllä niin kuin näin näkisin. Siinä on myöskin sitten se, että ei pitäisi tietysti ikään lähteä ketään syyllistämään näissä, tässä aina tulee tämmöinen vähän vaikea kohta, mutta että juuri se, että helposti me aikuiset, me vanhemmat, siirrämme vastuuta lapselle itselleen. Ja juuri tällaisella ajatella, kyllä se, niin sehän meillä on niin taitava tuo meidän Liisa, kun se jo itse sieltä lähtee kouluun ja pukee vaatteensa tai tarhaan ja vielä parempi ehkä. Ja niin menee itse ja tulee pois näin, että sälytetään aika paljon vastuuta lapselle itselleen. Vastuu ei ole huono, mutta väittäisin, että meille tulee suuri kiusaus olla mukavuudenhaluinen aikuinen ja antaa lapsen huolehtia ja kantaa siitä omasta itsestä. Lapsi tarvitsee tänäkin päivänä turvaa ja suojaa, rakkautta ennen kaikkea. Ja siinä pitää jää aikuisen läsnäoloa. Lapsi ilmoittaa kyllä ihan selkeästi, milloin sanoo, että nyt ei tarvitse sitten tulla enää saattamaan kouluun. Joo, ja yleensä toi on se kohta, että milloin just niin kuin tekee mieli mennä saattamaan kouluun, että silloin ei ainakaan tee mieli päästää sitä. Aivan. Että siinä tulee sitten semmoinen niin kuin mielenkiintoinen haaste. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä. En hämpyile yhtään vastaa ton asian kanssa. En mä tiedä, jotenkin siis toi kun sä sanoit, että et niin kuin helposti mukavuuden halussa sitten annetaan lapselle enemmän tavallaan pelimerkkejä, mitä hän pystyy käsittelemään. Niin kuin sanoit, että se on niin kuin vanhempien vastuulla, mutta mikä meidän kasvatuksessa on mennyt pieleen, että me ei nähdä sitä? Me olemme niin stressautuneita sen oman työmme kanssa tai oman identiteetin rakentamisen kanssa vielä niin, että me ei nähdä lapsen tarpeita. Koska sehän tarkoittaa sitä, että meillä on empatiakyky vähän heikentynyt. Jos ei me pystytä niin kuin näkemään, että hetkinen, että selviääkö lapsi nyt tässä tai nuori nyt tässä tilanteessa. Että ei tule niin kuin kysyneeksikään sitä, että miten sulla menee oikeasti. Niin kuin. Joo, yleensäkin tuo keskusteleminen on kyllä, se on tärkeä asia. Vaikka se, että sä kysyt, että just miten sulla menee ja sitten se, että kun sulla pitää kuulua jotain muminaa, niin kyllä se lapsi rekisteröi sen, että ollaan kiinnostuneita, vaikka se ei välttämättä mitenkään mitään järkevää vastausta anna sieltä. Mutta se, että se tuntuu sitten kumminkin sisällä hyvältä, että hei, et multa kysyttiin, että miten mulla on päivä tänään mennyt, tai mitä ruoka oli koulussa, tai jotain muuta vastaavaa. Ja varsinkin murrosiän kynnyksellä, koska sitten tämä itsenäistyminen voimakkaasti alkaa, ja aletaan löytämään sitä, hakemaan sitä omaa minuutta, pukeutumistyylejä, käsialatyylejä, kävelytyylejä, hiustyylejä, haetaan koko ajan sitä omaa identiteettiä ne voimakkaasti, niin sen kanssa pitää olla hyvin herkällä, koska siihen ei voi kauheasti nyt sitten puuttua. Ei siitä tule sanomista. Niin, siitä tulee sanomista ja mennään niin kuin, että puututaan sitten väärässä paikkaa. Sitten on mennyt ne ensimmäiset kouluvuodet, ettei ole piutpaat välitetty oikeastaan, niin kuin, että mitä tapahtuu. Ja sitten murrosiassa taas, että hei, eikö toi nyt toi sun kaveri, niin eikö
hänellä on vähän vääränlaiset harrastukset tai mennään niin kuin ihan vaarallisille vesille silloin, kun lähdetään tälle näin. Pitäisi olla, luoda sitä siltaa koko sen koulu, ikään kuin se vanhan kansakoulu ajan, että tässä mä olen aina valmiina ja ettei sälytä liikaa. Ja niin silloin lapsi uskaltaa tai nuori uskaltaa sitten tulla myöskin sitten puhumaan ja ehkä jättää kaikki ehkä yltiöpäisimmät asiat mahdollisesti tekemättä. Niitähän tietysti tulee, niille voi sitten mitään niille mahdottomille tilanteille, mihin lapsi sitten ja nuori joutuu. Mitä mieltä olet kouluunivormusta? Pitäisikö olla? Mä ymmärrän sen funktion, miksi monissa maissa se on. Siinä on jotakin hirveän oikeeta. Joo. Ja tämä on varmaan aika mielenkiintoista. Koska mä oon pohtinut sitä sillä tavalla, niin että en mä haluaisi oikeastaan niitä uniformuja. Mutta se, mitä mä oon toivonut ensimmäisissä vanhempainilloissa, että lapselle pannaan mukavat vaatteet päälle. Että hänellä on niinku mukava olla ja hän pystyy sitten koulussakin tekemään, leikkimään niitä leikkejä ja piirileikkejä ja tanhuja ja tekemään monenlaisia asioita ilman, että hänen tarvitsee vartioida sitä, että hänen vaatteensa sotkeutuvat. Eikä missään tapauksessa sitä saattia, että ne olisi yksinkertaisia sillä tavalla, että ne ei välttämättä olisi niin kuin mitään erityisiä merkkejä. Että sen pukeutumisen kautta ei lapsen tarvitsisi luoda niin kuin sitä omaa identiteettiä ja taas toiset verrata sitä omaa oloansa siihen. Ja sen takia myöskin niin, että lapset tulisi pukea sillä tavalla kouluun niin kuin ikäistänsä vastaavalla tavalla. Että ei liian niin kuin kovin aikaisessa vaiheessa tule semmoista, mitä tuolla kun vaatteita tarjotaan, niin ne on kansakouluikäisille jo kovin niin kuin on napapaitaa ja on ties mitä myynnissä sellaista. Minusta tämä on niin aika tärkeä huomio, että siitä ei tule erontekoja siitä pukeutumisesta, että toiset on pukeutuneet hienosti ja muodin mukaan ja näin, vaan että lapselle mukavat vaatteet ja näin. Et sen takia se uniformu on sillä tavalla, koska se antaa niinku tasa-arvoisemman lähtökohdan tietyllä tavalla sitten siihen. Ja siihen ei tarvitse sitten enää kiinnittää huomiota, kun siitä on huolehdittu siitä, että nyt ollaan koulussa ja pukeuduttu koulun tavalla ja näin. Et mä ymmärrän sen hirveän hyvin kyllä, mutta en mä lähtisi sitä kouluuniformua tänne ehkä tuomaan kyllä. Mun on pakko sanoa, että mä oon kyllä miettinyt, että ei sit kyllä hirveästi mitään haittaa voisi olla. Ei varmaankaan. Koska just tuo eriarvoistaminen, niin se on lapselle se on helvetillistä, kun sua kiusataan sun vaatteiden takia. Se on painajainen. Niin tuolla saisi sen pois. Siinä on myös se, että sit kun ne liikkuu tuolla ulkona, niin muut ihmiset näkee, että nyt tuolla menee koululaisia. Se on jonkinnäköinen signaali, niin kun kyllä nyt varmaan niin jokainen, joka katsoo niin päivätajunta, ymmärtää, että tuo on nyt niin pieni, että se on koululainen. Mutta se on myös alitajunnallinen viesti niin kuin autoilijalle tai pyöräilijälle tai kuka nyt se on liikkuukaan, että tuo menee koululaisia nyt, että nyt vähän hei, kato tarkemmin. Mä jollain tavalla mä haluaisin niin kuin nähdä, mitä se tekisi. Niin kuin. Se voi kuulostaa vähän, että mä ymmärrän, että on mitä sä sanoit ja se on hyvin perusteltu. Että mukavat vaatteet, mutta kun se on just se, että kun ei, kaikki ei pysty siihen samalla tavalla. Mä meinaan, että se eriarvoistaa silti. Ja tämä, vaikka mä oon niinku individualismin niinku kannattaja silloin, kun se on järkevää, niin mun mielestä tässä se ei välttämättä olisi järkevää. Koska ihan sama, jos niinku urheillaan tai harrastetaan jotain, niin yleensä silloin sulla on niinku, se on univermus. Se kertoo, niinku, että mä oon tässä näin niinku meidän ryhmässä ja me tehdään nyt jotain yhdessä. Niin samalla tavalla voisi ajatella, että koulussa niinku niinku lapset ajattelee, että me ollaan nyt koululaisia ja meidän kuuluu niinku olla yhdessä tässä näin ja huolehtia jopa toinen toisistamme tietyissä rajoissa, katsoa, että kaikki on mukana ja eikä kukaan jää huinimaan minnekään. Ymmärrän. Ja minusta ihan hyvät perusteet esitit. Ehkä tähän liittyy se semmoiset pikkupioneeritrauma. Neuvosta liittyen niin, DDR taas kummittelee. Niin, että Lenin sitä asuu Venäjällä. Joo. Niin saa mut kyllä vappuna aina niinku herkistymään kovasti. Ymmärrän. Että ehkä tässä on tämä, mutta kieltämättä se on informatiivinen. Kun olin tuolla pari vuotta sitten Kuubassa käymässä, niin sieltä eri ikäiset koululaiset näkyy aivan eri tavalla, koska he olivat pukeutuneet eri tavalla. Heillä oli tietyt värit ja koodi. Tietty koodi.
että niin kuin näki, missä meni yläkoululaiset, missä meni alakoululaiset ja niin edelleen. Kieltämättä hyvin informatiivinen, niin kuin vaikka autoilijoillekin. Niin, ja sitten kun on aina niitä lapsia, jotka välttämättä tai haluaa siis vähän niin kuin luistaa, niin kun sulla on se kouluunivormu päällä, niin jos sä menet jonnekin kauppakeskukseen, niin yhä kaikki näkee, että hei, sun kuuluu olla täällä näin, että, niin kuin, että sun pitäisi olla koulussa. Irlannissa, Englannissa, Japanissa, kyllä sitä länsimaissakin on aika paljon kouluunivormuja. Ja jos sillä saataisiin sitä kiusaamista vähennettyä, se olisi aika mielenkiintoinen kyllä tutkimuskohdettikin. Kyllä sitä varmaan tutkimuksessa, kyllä mä luulen, että sitä on tutkittu maailmalla. Niin varmaankin, mutta en usko, että Suomessa. Ei, eihän täällä ollut kouluunivormuja. Niin. Tuota, että voitaisiin edes kokeilla jollain tavalla. Toimisiko se ratkaisuna johonkin edes? Koska psykologisesti sillä on merkitys, että sulla on univormu. Se niin kuin sitoo sut yhteen johonkin ryhmään. Kyllä. Sen takia niitä pidetään. Sen takia armeijassa sulla on univormu tai poliisilla on univormu. Että sillä on just tämä signalointi ulospäin, mutta sillä on myös niin kuin, sisäisen niin kuin dynamiikan kannalta merkitystä. Ja se korostaa sitä ammatillisuutta. Kyllä. Että mä oon niin kuin tämän ammatin, en ole tässä persoonana, vaan on ammattilaisena tässä tilanteessa. Kyllä. Kieltämättä siinä on hyvä näkökulma tuohon. Et mun mielestä sitä voisi kokeilla. Että ottaa jonkun, tiedätkö, pienen testisiivun johonkin jollakin kunnalle ilmoittaa, että te olette nyt voittanut Lotossa tämmöisen kouluunivormukokeilun, että pistäkähän haisemaan. Niin sehän voisi olla kolitspaita ja sitten farkut, että eihän siinä tarvitsisi olla välttämättä tällainen niin kuin pukumainen. Ihan. Se vaan, että ehkä sitten pitäisi koulun niin kuin toimittaa kaikille saman merkkiset. Suurin piirtein tietysti totta kai tämä näin, että siinä alkaa se helposti se erontekojen. No se on heti farkussa, kun on jonkun toinen lätkä, niin kyllä sieltä heti niin kuin tulee kuittiin joltain. Se vaan, siis lapset on vaan tommosia. Mä oon kuitenkin kokenut, että tietysti puhun omassa asiassani, että se on aina vähän kyseenalaista puhua sillä tavalla, mutta että oon kokenut, että meidän kouluissa tämä ollaan ymmärretty hirveän hyvin. Ja mä en ole kokenut, niin kuin, että tästä tätä vaateasiaa niin kuin semmoiseksi probleemiksi oman urani aikana. Että, ja sellaiseksi myöskään, että se ei jotenkin sillä kiusattaisi, vaan että enemmänkin niin kuin on nähty, että koska meidän pedagogiikka pyrkii ymmärtämään erilaisuutta myöskin. Että se on niin kuin aika tärkeä juttu, että tämän yksilöllisen korostamisen parhaita puolia on se, että kaikki saavat tulla nähdyksi omana itsenään. Ja silloin tulee silloin se erilaisuus on hyvä asia. Silloin se ei ole pilkan asia. Eikö kumminkin näin ole ainakin mun mielestä Tainer Tarhassa sille, että toivotaan, että tietynlaisia vaatteita ei käytetä? Mä muistan ainakin, että me sanottiin ihan, että just niinku tämmöiset niinku tietynlaiset sarjakuvahahmot tai tämmöiset niinku tytöille esimerkiksi, jos on hirveästi kimalle tai tämmöistä, niin ei. Että tavallaan toi tukee sitä univormuhommaa vielä niinku enemmän, että kun sä kerroit, että just niinku teidän tai Steiner-koulussa ei ole ollut tämmöistä, mikähän on, siis jotainhan niinku silloin tehdään oikein, kun tämmöinen ikävä asia katoaa tai sitä ei esiinny, niin toi tavallaan tukisi sitä univormu tai sitä tietynlaista niinku pukeutumiskoodia, teoriaa, että siitä on hyötyä. Lapsethan tietenkin tietyssä iässähän ne ei varmaan halua sitä tehdä. Mutta tässä tulee taas tavallaan vanhempien se vastuu ja se, että aina ei pidä tehdä sitä, mitä sä haluat, vaan se, mitä sä tarvitset. Niin mä luulen, että tässä kun mä oon käytynyt vanhempien puoleen, kun lasten puoleen ei tämmöisessä asiassa voi korostanut vanhempien vastuuta tässä asiassa, ovat ymmärtäneet sen hyvin, että ei lähdetä tekemään erontekoja vaatetuksella. Joo. Ja brassailemaan, niin kuin, että nyt meillä on taas nämä uudet tällaiset ja noin. Mikä koskee myöskin kännyköitä tai jotain muuta, että mulla on nyt tämmöinen viimeisin malli iPhoneista tai jostain muusta merkistä, että vältettäisiin sellaista. Niin mun mielestä se on tehnyt sille asialle hyvää. Siis toi on tervettä. Mietin monta kertaa, että miksi ihmisen täytyy korella tuollaisella asioilla. Mitä se niinku paikkaa omassa elämässään tai mitä se yrittää niinku peittää. Joku tämä muutenkin meidän ikään kuin voisiko sanoa, että narsistisessa kulttuurissa niin tämmöinen nähdyksi tuleminen ja
niin ne on niin hirveän suuressa osassa niin kuin ihmisen identiteettiä. Että sitä ei välttämättä, ei riitä enää, että se luodaan jonkun harrastuksen kautta, että mä pelaan tennistä tai uin tai pyöräilen, vaan että siihen myöskin haetaan sitten nämä ulkonäkökysymykset, vaatetukset ja niin kuin tähän tukemaan sitä identiteettiä. Ja kun se ei ole sellainen, mä en koe sitä semmoista identiteetin luomista niin hyvänä kovin varhaisessa vaiheessa. Sen aika tulee murrosiässä, jossa aletaan hakemaan sitä omaa persoonallisuutta. Että käy, onko mulla olkalaukku täällä näin, niin kuin, ja että hiukset vähän niin kuin leijailee tuossa harteilla. Ja niin kuin, se on kiinnostavaa ja hyvin mukava nähdä nuorissa ihmisissä, sitten, kun ne alkaa hakea sitä omaa identiteettiä. Ja kun on sitten niitä joukkoja, jotka hakee sen oman identiteetin ehkä sieltä Pinterestin tai Instagramin kuvastoista ja pukeutuvat samalla lailla niin kuin kaikkialla maailmassa pukeudutaan tietyllä tavalla. Mä aina nautin enemmän siitä, joka haluaa vähän poiketa siitä. Mutta ehkä tämäkin johtuu siitä pioneeristraumasta. Kaikki voidaan johtaa lopulta siihen. Niin, kun täytyy aina tietysti yrittää nähdä se, että mikä itsellä on se ennakkoluulo, ennakkoasenne. Tästä tähän opettajuudessa kysytään eri toteen, että mä näen omien ennakkoluulijani yli. Joo. Ja pystyn kohtaamaan sen lapsen, että mä en aseta, niin kuin tiedetään, kovin nopeasti annetaan lausuntoja ja tuo on tuommoinen ja tuo on tuollainen. Ja lapset ihan syystä joskus epäilee niin, että miksi tuo aina saa noin ja tuolle sanotaan noin. Että onko se sitten totta tai ei, mutta osaavat kuitenkin vetää tästä narusta. Joo, kyllä ne vetää kaikki narut. Se on kyllä, huomattu. Se on vaan mahdollista. On, ja välillä vaikka on mahdollistakaan, niin vedetään silti. Että kyllä, kyllä, ainakin. Kyllä. Kannattaa kokeilla. Kyllä, se voi joskus vaikka tärpätä. Joo, toi kun sä sanoit, että opettaja näkee omien ennakkoluulojen ohi ja yli, niin toi on mun mielestä äärimmäisen tärkeää. Aika harva lopulta onnistuu siinä. Se on vaikeaa, joo. Kyllähän itselläkin on ennakkoluuloja. Ja mitä enemmän niin kuin ikään kuin minä asetan itselleni tavoitteita, että näistä lapsista tulee jotain, niin sitä enemmän mulle, mä otan sitä agendaa esille, joka sitten estää ehkä, että mä näkisin sieltä niiden kaikkien lasten tilanteen. Ja sen takia esimerkiksi meillä on tämä temperamenttikasvatus olemassa. Että me osataan niin kuin tyypitellään vähän lapsia, se tietysti kuulostaa joltakin hankalalta, mutta niihin tehdään tieteellisissä tutkimuksissakin, laadullisissa tutkimuksissa. Tyypittely on yksi tärkeimpiä metodeja. Niin me voidaan, se on se apukeino sillä, että me nähdään jonkun lapsen, että kun etän on sisäänpäinkäyntö, introvertti tai tuo on ekstrovertti ja tuo on sillä tavalla keveällä tavalla ekstrovertti, sangviinikko. Tanssien menee maailman läpi. Ja sitten tämä taas sitten ekstrovertti tällaisella niin kuin voimakkaalla tahdonomaisella tasolla. Minähän täällä niin kuin pyrin aina keskustaan ja tulemaan ääneen ja niin edelleen. Löydetään sitten myöskin ne introvertit tyypit, flegmaatikko ja melankoolikko. Ja silloin pitää katsoa aina niin kuin sen päivän aikana, olenko mä puhutellut kaikkia näitä laatuja. Ne on hyvin ilmeisiä ikään kuin kansakouluvaiheessa, alakouluvaiheessa enemmän, mutta nehän menevät läpi koko ihmiselämän. Riippuen aivan siitä myöskin, että minkälaisen temperamentin muutoksen on itsessään saanut aikaiseksi. Onko toteutunut niin sanottu temperamentin muutos, että siitä hiljaisesta itse omiin oloihinsa vetäytyvästä melankoolista kuoriutuu, sitten siitä tuleekin esiin sitten se koleerisempi puoli. Ja hän tuo ne syvälliset ajatuksensa sieltä sitten esiin jonakin päivänä hyvinkin voimakkaasti ja ulospäin. Ja sehän on se, ihmisen minuus pyrkii esiin. Ja nämä temperamentit, kun ne tasapainottuu, niin sieltä sitten tulee sitten, että ei ole yksisuuntainen, vaan että siinä on aina se kaksi vaakakuppia, kummalle vähän kallistua ja hakee omaa sielullisuutta alkuunsa tässä. Että myöhemmin sitten tulee vielä syvempää persoonallisuuden kasvua 7-vuotiskausien kautta aikuisuudessa ja ihan myöhäisessä aikuisuudessakin, kun se persoonallisuus pyrkii esiin sieltä. Mä oon jotenkin huomannut, että tuntuu, että se millaisessa seurassa sä olet, niin se vaikuttaa siihen omaan niin kuin käyttäytymiseen myös. Totta. Että on tilanteita, missä niin kuin itse tai lapsi on hyvin niin kuin vetäytyvä. Ja sitten joitain tilanteita, että niinku, kyllä niinku pursua yli niinku saman tien, kun ovi aukeaa.
Se on jännä, miten tämmöinen, niin kuin, totta kai se vaikuttaa, onko tuttuja ihmisiä ynnä muuta, onko tuttu tilanne. Et jos ensimmäisen kerran mennään uimahalliin, niin kyllä lapsi yleensä aika semmoinen kuikulia siellä, että mitä täällä tapahtuu ja mihin voi mennä ja mihin ei voi mennä. Tosin on nähnyt semmoisiakin, että ne niin juoksee saman tien sieltä, mikä sitten toisaalta voi olla ihan vaarallistakin jo. Et siinä pitää kyllä niin kuin olla aika herkkänä, että niin kuin miten ne saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Mutta jotenkin tuntuu, että sillä ympäristöllä on jonkinnäköinen vaikutus. On. Kun vanhempien kanssa keskustelee ja sitten kuvaa esimerkiksi tiettyä oppilasta, niin mitenhän, kun vanhemmat sitä kysyy, miten siellä meidän Pekalla siellä menee, niin ja kertoo, niin voi sanoa, että minä en tunnista tuosta sitten meidän poikaa, tuosta kuvauksesta. Se saattaa mennä niin kuin sillä tavalla ikään kuin ristiin, että lapsi alkaa käyttäytyä tai nuori niin eri tavalla siinä kouluyhteisössä. Mä oon käyttänyt semmoista niin kuin semmoisia niin kuin, miten mä nyt sen sanoisin, joku hyvällä sana, keksikö mä siihen uutta sanaa, mutta kuitenkin sellainen sosiaalisesti, sosiaalihakuisia. Että ne hakeutuu siihen, luovat sitä omaa identiteettiä suhteessa koko ajan siihen lapsiryhmään. Ja toiset osaavat olla enemmän itsenäisiä. Niitä ei tarvitse ikään kuin hakea sitä omaa identiteettiä siitä lapsiryhmästä, luokkayhteisöstä niinkään, vaan pystyvät omaan toimintaan. Että näillä usein käy nämä joko kovin niin kuin sillä tavalla sosiaalisesti hakuisia lapsia ja nuoria, niin niillä on aina se semmoinen vaara, että ne menee niin kuin sen joukon mukaan ja kadottavat sen oman persoonallisuutensa. Ja taas näillä, jotka ikään kuin erottautuu siitä joukosta, niin niillä on se vaara, että ne ei tavoita sitä toisten lasten ja nuorten sitä ryhmää niin hyvin kuin voisi. Eli tässä on aina tämmöinen myöskin haastetehtävä, että opettajalle, koululle, luokalle, että saadaan niin kuin nämä pelaamaan niin kuin yhteen. Kukaan ei jää niin kuin ikään kuin syrjään ja toisaalta niin kuin ei ole tämä tämmöinen show-puoli pääasiassa, kun siellä tietyt ottavat sitä roolia, että ja huutelevat sieltä sitten kaikkia hauskaa ja toiset komppaa ja nauraa. Että tällä tavalla sitä voidaan niin kuin hahmottaa minuutta ja minä ja yhteisöllisyyttä, että millä tavalla se niin kuin sitten pelaa ja millä tavalla se pelaa terveellä tavalla. Sanoppa nyt semmoisia, niin kuin, mä annan sulle 4 asiaa, mitkä Steiner-pedagogiikassa on, niin kuin, mutta jos meillä käyttää adjektiiveja ylivoimaisia, mutta sanotaan, että hyviä. Ikäkausikehityksen ymmärtäminen, käden taitojen runsaus, taiteellinen työskentely ja sitten mä ottaisin tämän temperamentin. Että jo lähes alusta alkaen niin ymmärretään, että ainakin 4 eri tavalla toimivaa niin lapsen perustyyppiä on olemassa, joka antaa sitten mahdollisuuden laajentaa sitä kaikkea siihen kirjoon ja siihen yksilöllisyyteen. Että se niin lasten niin se kohtaaminen. Näistä mun mielestä syntyisi jo aika hyvää pedagogiikkaa. Ja minusta niin kullan arvoista on se, kun opettajakunnissa työskennellään pedagogiikan uudistamiseksi, että tarkastellaan sitä, että mitä on ihminen jatkuvasti. Että me aletaan ymmärretään yhä paremmin ja paremmin lasta ja ihmistä. Kirjallisuutta kyllä on ja keskustelua. Ja mitä esimerkiksi tänä päivänä, mikä tämän päivän lapsi juuri tarvitsee. Onko jotain sellaista, mihin meidän täytyy, niin kuin nyt me tiedetään, että meillä on aika paljon tämä some ja sitten tämä tietotekniikka, digitalisaatio ja tällaiset asiat ovat tulleet. Millä tavalla me tasapainotetaan sitä, miten me ravitaan lapsia, niin kuin, että siitä ei tule liian haastavaa tästä digitalisaatiosta. Että tämä opettajien työskentely, koko ajan sisäinen työskentely sitten sen lasten äärellä. Heräs pari ajatusta. Ensinnäkin nuo asiat, mitkä sä sanoit, niin on kaikki loistavia asioita. Sitten tietenkin seuraava johtopäätelmä oli se, että okei, kun noi niin kun on loistavia asioita, varmaan jokaisen ihmisen mielestä, joka nyt vaan ajattelee niitä hiukkaakaan enemmän, niin miksi niitä ei sitten ole normaalissa koulussa? Osaatko vastata siihen? Tämä on vaativaa. Tämä on todellakin vaativaa. Mennään ikään kuin koko ajan pitää kyseenalaistetaan se oma toimintatapa esimerkiksi opettajana. Teenkö parhaani, löydänkö se? Se on tietysti se on hyvin vaativaa, että täytyisi joskus opettaja opetella säästämäänkin myöskin itseänsä.
ja on niin kuin vaikeita tilanteita. Ehkä siinä on tällainen asia. Sitten me ei ole ehkä, opettajien koulutus ei ota huomioon tätä ihmisen olemusta. Ja sitä, että meillä pitäisi olla enemmän ikään kuin opettajan koulutuksessa taiteellista työskentelyä. Pitäisi olla enemmän ehkä filosofiaa, maailman tarkastelua, niin että me tiedettäisiin, missä maailmassa me elämme ja millä tavalla me siihen tartumme, ettei me mennä mihinkään fraaseihin. Useinhan käy niin, että ne laudaatturin oppilaat, opiskelijat menevät yliopistoon ja niistä tulee sitten, koska tämä on ollut, opettajaura on ollut hyvin suosittu. Mielelläni näkisin kyllä vähän semmoisia, jotka ei ole ihan niin suoraan käyneet tietä, että syntyy siellä kasvatuksen kentällä vähän uudenlaisiakin näkemyksiä ja näin. Ja koulu ehdottomasti on niin, että meillä on niin hyvin koulutettuja opettajia tänä päivänä, että kouluille pitäisi antaa itsenäistä päätöksentekovaltaa. Ehdottomasti. Että ihan sillä tavalla, että ei tarvitse kaikkia valtiovallan niin kuin päättää tai hallitustasolla, vaan että nähdään, että kouluissa voidaan tehdä opettajien yhteistyötä, keskinäistä yhteistyötä pitää lisätä ja sitten päätöksentekoa. He pystyvät kyllä luotsaamaan juuri niitä oppilaita ja niitä perheitä siinä kunnassa, missä ne ovat niin kuin parhaimmalla mahdollisella tavalla. Tämä uskoisin, että vapauttaisi niitä voimavaroja, joissa mä luulen, että opettajat vähän himmailee, että jätetään vähän käyttämättä sitä omaa potentiaalia, kun jos ei siihen ikään kuin anneta sillä reilusti mahdollisuutta. Onko kyse siis vallasta? Varmaan siitäkin. Oppimiseen ja yliopistoihin ja koko tämmöisen tiedemaailmaan liittyy hyvin olennaisena ajatusvalta. Kari E. Turunen esimerkiksi on tutkinut näitä filosofia, näitä tällaisia niin kuin vallan näkökulmia. Hän pitää yliopistoja ajatusvallan pitäjinä. Ikään kuin ne ottaa oikeuden, että kun me olemme täällä, niin me voidaan sanoa asioita ihmisille. Mikä on näkynyt viimeaikaisessa keskustelussakin myöskin, että ainakin osin. Joo, toi kuulostaa mun mielestä kyllä aika niin kuin ihmisluonnetta vähän tuntevana, niin kuulostaa just siltä, että jos on valtaa tarjolla ja joku ei ota sitä, niin sitten joku sen ottaa lopulta kumminkin, että se tyhjiö tavallaan täyttyy. Ja toihan on tapa kontrolloida moniakin asioita, niin sanottu asiantuntijuusvalta. Asiantuntijavalta, joo kyllä. Joo, sä voit olla asiantuntija jossain niin kuin hiukkas tai niin kuin jossain molekyylibiologiassa, mutta sitten, että niinku, et sulla voi olla moraali ihan jotain. Niinku, että sä et ole niin sanottu, mä nyt pelkistän, mutta niinku, sä et ole hyvä ihminen. Mikä mun mielestä paljon tärkeämpi kuin se, että sä tiedät molekyylibiologiasta. Että kun ihmiset, niinku, just tämä kun sä sanoit, että pitäisi opettaa niinku, filosofiaa, elämäntaitoja ja niinku, maailman katsomusta jo aika pienillekin jo. Ja sitä moraalia, just niinku, tämä Japanin esimerkki siitä, että siivotaan. Niin tuolla tavalla mun mielestä kasvatetaan niinku, hyviä ihmisiä. Että puututaan siihen, että minkäännäköistä kiusaamista ei niinku katsota läpi sormien. Se on nyt sanotaan viime aikoina, se on ollut kyllä aika kovasti tapetilla julkisen puolen koulussa, koska sitä on esiintynyt ihan järkyttäviä tapauksia. Oliko se nyt Vantaa oli tämä yksi kuristamisjuttu, niin se mikä mua hämmästytti oli se, että koulun käsittämätön kädettömyys sen asian hoitamisessa. Että ei niinku haluttu niinku oikein tehdä mitään sille. Että ehdotettiin jo, että tämä voi mennä tuonne 50 metrin päähän toiseen kouluun, no ei se sitä kiusaamista lopeta. Mä tiedän itse, kun mä oon itse ollut kiusattu, niin se ei ole hirveän kivaa, niin kun miettii, kun koulupäivä on lähenee loppua, niin miettii, että miten mä pääsen kotiin silleen, että mä en saa turpaa. Mutta sitten tässä toinen puoli taas mussa on se, mikä on, niin kun saattaa kuulostaa rajulta, on se, että kun sä laitat vastaan, jos sulla on fyysistä kiusaamista, jos sä kykenet laittaa vastaan, niin se monta kertaa lopettaa sen. Koska nämä kiusaajat, ensinnäkin niillä on paha olo, johtuen ehkä kotiolosuhteista tai jostain muusta. Ne purkaa sitä heikompaan aina. Ja se kun sä osoitat sen, että tavallaan sun niin kuin eläinmaailmahan toimii hyvin pitkälti tolleen, että kun saalista ja huomaa, että toi saalis on nyt semmoinen, että mun ei kannata mennä se kippu, koska mä voin itse vahingoittua, tai niin kuin se on liian työlästä ja kallista mulle, niin se jättää sen rauhaa. Että toi on niinku yksi aspekti, mikä voi toimia, mutta sitten toisaalta pitäisi aina lopulta päästä niihin syihinkin, eli sen lapsen, joka kiusaa, niin sen niinku, miksi, mikä on huonosti, kuunnella sitä ja sitten niinku lähteä purkamaan sitä sieltä niinku semmoisten aikuisten kanssa, jotka niinku kykenevät uhraamaan siihen aikaa ja resursseja, jotka on oikeasti kiinnostunut siitä asiasta.
mikä tekee tästä hirveän vaikean, tästä kiusaamisasian hoitamisesta, niin opettajista tulee helposti osapuoli siinä, kun hän lähtee selvittämään niitä asioita. Ja meillä on hirveän paljon tuolla koulussa niitä sitten, että sitten joudutaan niin kuin vanhempien ehkä hampaisiin tai näin, kun me lähdetään puuttumaan asioihin, ja siitä ei tietystikään hyvää seuraa. Mutta ei sitä pitäisi saada pelätä. Ei sitä pitäisi saadakaan, mutta mä ymmärrän sen sillä kannalta, koska se on hirveän epämukavaa. On toki. On toki, mutta tässä ehkä tullaan siihen moraalikysymykseen just, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Että se, että sä oot itse tehnyt oikein ja sitten lapsen vanhempi ei ymmärrä sitä, niin silloin se ei ole enää sun vastuulla. Sä oot tehnyt sen, mikä pitää tehdä. Ja tämä on yksi asia mun mielestä, mikä koko yhteiskunnassa on vähän niin kuin vinossa, että valitaan se helpoin tie sen sijaan, että valittaa se oikea tie. Juuri näin, juuri näin. Se oikean tie on justiin se vaikein tie useammassa tapauksessa. Omasta elämästäni tiedän sen, että aina kun mä oon valinnut sen vaikeimman, tehnyt sen vaikeimman ratkaisun, niin olen päässyt eteenpäin. Joo, ja se on monta kertaa se kaikkein palkitsevin tie. Kyllä. Että se vaatii töitä, mutta sitten se palkinto on myös kaikkein niin kuin makein. Kyllä just ihan tällä tavalla konkreettisesti, että tämä mulle olisi paljon helpompaa ja mukavampaa tämä asia toteuttaa noin, ja tämä on sitten se vaikeampi, mutta siinä on jotain, siinä on, ehkä se on parempi minulle. Ja sitten kun on tehnyt sen ratkaisun, niin mennään sitten eteenpäin. Vielä tuohon kiusaamisasiaan, sitähän varmaan monet pohtii ja miettii, että eihän tässä nyt viisasten kiveä siihen löydetään, mutta tiedetään tietysti sitten, että jotakin pitäisi tehdä. Olen itse ainakin huomannut se, että lapset suhtautuu vieraaseen ja outoon vähän niin kuin hyljeksivästi. Et sitten kun on ollut esimerkiksi hyvin erilainen oppija koulussa, eivätkä he ole ymmärtäneet, miten, kun tänä päivänä on hyvin paljon inklusiivista tämä opetus, että kaikki oppii samoissa ryhmissä, että ei ole enää erityisluokkia tai sillä tavalla niin kuin erityiskouluja niinkään, ja pyritään siihen, että kaikki saisi käydä sitä samaa. Se outo ja vieras, sitä aletaan jotenkin vierastamaan, mutta sitten jos pystytään niin kuin katsomaan sitten se, että tällä oppilaalla esimerkiksi, että hänellä on CP-vamma, että sillä ei ole mitään tekemistä hänen niin kuin osaamisten ja taitojensa kanssa, vaan mutta että se vaikeuttaa hänen liikkumistaan, ja siitä tulee hyvin erilaista, että me voidaan tukea häntä siinä. Mutta useinhan tämmöiset tietysti nämä opetusluennot on vähän niin kuin hankalia, mutta tämä mä oon huomannut kyllä, että se vaikuttaa, kun lapsille kerrotaan, mistä on kysymys, jos pystytään tällä tavalla kertomaan. Sitten jos lapsilla on tietysti käytöshäiriöitä tai jotain muuta vastaavaa, niin sen selittäminen onkin vähän vaikeampi sitten tietysti, koska jos hän on äkkipikainen ja lyö tai jotain vastaavaa, niin sitä on tietenkin lasten vähän vaikeampi ymmärtää. Mutta kyllä mä nyt ottaisin tässä vielä esiin tämä meidän Steiner-pedagogiikan. Niin kun, ota ihmeessä. Koska se on mulle tärkeä ja rakas asia ollut, voisi sanoa, että koko elämäni ajan. Sitten nämä sadut ja tarinat. Kun puhutaan saduista ja tarinoista, niin monet ajattelee, että no joo, että tämä on niin ajanvietettä lapsille. Onhan se sitäkin. Mutta se on niin pedagogisesti niin viisasta, kun lapsille kerrotaan, varsinkin niin kuin päiväkodeissa kerrotaan, alaluokilla oppilaille kerrotaan, että sitä ei välttämättä vain lueta. Se on ihan eri kokemus, kun joku kertoo sen, on itse aktiivinen, luo mielikuvia ja kertoo lapsille tarinaa. Vaikka se olisi vähän yksinkertaisempikin, vai itse luotu tarina, niin lapset on ihan toisella tavalla mukana siinä, kuin että mulla on kirja välissä. Ja mä luen sen sillä tavalla. Ehkä helposti menee vähän monotoniseksi, koska tästäkin täytyisi päästä vaan niin kuin eteenpäin. Ei nähdä sitten tarinoiden ja satujen merkitystä. Kuinka moraalisesti ne on aivan älyttömän merkityksellisiä. Mä otan tähän tämmöisen esimerkin. Jos minä kerron lapsille tarinan tai luen jonkun hyvän tarinan, niin siitä jää lapsille soimaan se mielikuva. Hän luo aktiivisesti sen mielikuvan, niin se jää hänen sieluunsa elämään. Ja seuraavana päivänä, kun hän tulee kouluun, hänellä on vielä sen mukana. Ja sitten me varmaan voidaan vähän tarkastella yhdessä sitä kuvaa.
syventää, tai sitten pienten lasten kanssa ei välttämättä keskustella, vaan kerrotaan se tarina uudestaan niin, että lapsi kuulee yhä tarkemmin ja uudestaan. Ja tällä tavalla hän toistuvasti pääsee joko samaan tarinaan uppoutumaan, koska ei kannata kiirehtiä liikaa, tai sitten johonkin toiseen tarinaan. Mutta nämä moraaliset kuvat, jotka elää meidän sielussa, niin ne auttaa meitä näkemään oman itsemme ja sitten auttaa näkemään sen toisen ihmisen siinä niin kuin sen sanonantoa. Ajattelkaapa nyt tätäkin tuhkimotarinaa ja monissa tarinoissa on tällainen, että on niin kuin tyhmeliini, joka sitten hänestä tuleekin sitten prinssi sitten jossakin vaiheessa ja niin edelleen. Että siinä on myöskin semmoinen kehitystarina, joka niin kuin kannustaa. Steiner-koulun kertomusaineistot muuttuvat ikäkauden mukaan. Et jos me nyt ajattelemme niin kuin ekaluokkalaista, niin hänelle kansansadut on aivan ehdottoman tärkeitä. Kakkosluokkalaisilla on faabelit, eläintarinat, jossa on jo pikkusen pointtia. Sillä tavalla, kun niissä on aina sellainen pikku opetuksellinen juttu. Tai sitten legendat jaloista ihmisistä, korkea moraalinen juttu. Ja sitten kun me lähestytään jotain seiskaluokkalaista, kasiluokkalaista, niin silloin me ollaan siirrytty ja elämäkertoihin. Heille kerrotaan joidenkin merkittävin henkilön elämästä tai luetaan tai ja tutustutaan, tehdään oppilastöitä niistä. Saadaan niin kuin mallia ja taka-ajatuksena tietysti se, että syntyy ihailu ja kiinnostus. Että tollainen mä haluaisin olla. Mutta nyt niin kuin vähän aikuisemmalla tavalla niitä elämäkertojen kautta kuin pienelle lapsille nämä sadut. On tärkeää, että meillä sielussa on semmoista runsautta ja rikkautta ja eläviä moraalisia kuvia, jotka vievät meitä eteenpäin. Sen takia esimerkiksi uskonnon opetus, oli siitä nyt mitä tahansa mieltä, tuo jo ihmiselle, luo semmoisia kuvia. Ne voidaan kyllä luoda elämänkatsomustiedonkin kautta, nämä samanlaisia kuvia ja pyrkimyksiä, jotka elää sitten, jotka tuo meissä esiin tämän tärkeän osan ihmisyyttä, tähän oman sielun ja oman moraalin ja minuuden siitä, että tällainen minä haluaisin olla. Oikeasti minä olenkin tällainen. No hirmu syvällinen asia, että ei, nyt me suhtaudutaan näin niin kuin hirveän opillisesti, että ei uskonto-opetus pitäisi kokonaan lopettaa. Mutta meidän täytyisi, jos lopetetaan, hyvä on, voidaan tehdä niin, mutta säilytetään nämä hyvät tarinat, hyvät kertomukset, jotka antavat niin kuin moraalin kasvulle mahdollisuuden. Tuossa tulee parikin asiaa mieleen, mutta tämän viimeisimmän nyt ensin just, että jos kielletään jotain, niin toi vain osoittaa mielestäni sen, että semmoinen ihminen ei ole miettinyt eikä näe sitä kokonaisuutta ihan niin kuin, että mikä se merkitys tuommoisella on loppujen lopuksi. Se ei ole pelkästään se uskonto, vaan nimenomaan juuri se tarina, jopa historian opetus tietyssä mielessä. Kyllä, ehdottomasti. Ja vanhojen tapojen ja kulttuurien niin kuin avaaminen, tietenkin se uskonto on siinä tietynlaisena liimana. Sitä nyt vaan on meidän niin kuin maapallolla monenlaisia erilaisia. Ja hän ei jollain tavalla sen oman fobian tai inhon tai jonkun niin kuin kielteisen, negatiivisen suhtautumisen peilaa sit niin kuin siihen, että kun minä en tästä tykkää, niin tästä ei voi olla mitään hyötyä kenellekään. Se on väärin. Sitten toinen asia tuosta tarinan kertomisesta, niin muistan omasta lapsuudestani, niin mun isä vei mut kirjastoon jo 5-6-vuotiaana, jolloin mä niinku rakastuin kirjoihin. Mutta silti parasta oli se, kun mummo kertoi mulle satuja. Niin. Ja mä oon huomannut omasta tyttärestäni sen, että niin kun hän, jos mä sanon hän, että luetaanko vai kerronko, niin se on aina, että kerronko. Eli hän pitää enemmän siitä, kun mä kerron hänelle. Mä keksin ihan omia satuja, mutta mä laitan sinne opetuksen aina. Yksi kirja, minkä mä ostin, missä on eläintarinoita, on Aisopoksen tarinoita. Ja siinä on juuri näitä faabeleita. Kyllä, näin juuri näitä opetuksia, että niissä on aina se opetus. Toki täytyy sanoa, että ne on vielä sen verran vaikeita, että hän on 4-vuotias, niin hän ei aina niin kuin saa sitä. Mutta hän kysyy, mikä se opetus tässä oli? 8-vuotiaana osaa jo paljon paremmin. Varmasti, ja mä odotan sitä, koska mä itsekin kun mä oon lukenut niitä, niin niissä on paljon niin kuin todella hyviä asioita. Niin kuin tuommoinen kirja pitäisi olla ihan niin kuin lukupakko ensimmäisellä, toisella, kolmannen luokalla. Jos se niin kuin mene niin sanotusti niin kuin vapaaehtoisesti, niin sitä voi vähän niin kuin, tiedätkö, pakottaa.
ei se välttämättä kaikille tartu, mutta varmasti joillekin, jolloin se on tehnyt tehtävänsä. Yksi on parempi kuin nolla. On vanhemmat oli erittäin tyytyväisiä, oli kun otin sitten, kun lapset aina oppii sitten lukemaan sitten jossakin vaiheessa ja sitten ja nauttivat sitä taidostaan, niin että meillä oli sitten jossakin vaiheessa tuli kuukauden kirja, että piti kerran kuussa lukea joku kirja ja se sitten merkittiin sinne vihkoon, minkä kirjan oli lukenut ja kuinka monta sivua siinä oli ja sitten vähän tarkennettiin joskus myöhemmin päähenkilöitä ja sitä sitten saatettiin mennä eteenpäin. Aina riippuen siitä, millä asteella oltiin niin kuin menossa. Mutta se, että vanhemmat tykkäsivät, että se, että koska se oli heille syntyi se tapa lukea. Monethan olisi ehkä jättäneet sitten lukematta, mutta syntyi semmoinen rytmi ja tapa, niin se kantoi sitten eteenpäin. Ja mä luulen, että kyllä nämä lapset ja nuoretkin niin sitten loppujen lopuksi siitä pitää. Ei sitä kukaan sitten vastustellut. Se oli tapa, johon oli vanhempien kanssa sovittu, että näin tehdään ja se oli hyvä asia. Vanhempien tietysti oli huolehdittava siitä niin kuin läksyistä yleensäkin, että lapsilla tulee ne tehdyksi. Joo, lukeminen on kyllä, niin kuin, sitä ei turhaan sanottu kuin Gutenbergiksi painokoneet. Se niin kuin, oikeasti mullisti maailman ihan totaalisesti. Että se oli, ennen kirjat oli niin kuin, ihan jotain luksusta. Mitä oli vaan niin kuin, kun ne käsi vielä kopioitiin, niin niitä ei paljon ollut edes. Mutta tuosta kun sä mainitsit, että lapset ei välttämättä tykännyt siitä, niin yksi asia, mikä Steineriin liitetään hyvin usein, mistä lapset ei tykkää, on tämä eurytmiikka. Niin, eurytmia. Eurytmia, okay. Kyllä. Mitä se on? Kerro nyt, että mitä siinä oikein tapahtuu? Se on liikuntataidetta. Onko se niin kuin rytmistä voimistelua? Kyllä se pyrkii vähän syvemmälle. Millä tavalla? Sillä tavalla, että se lähtee liikesisäisyydestä. Se ei lähde niin kuin ulkoisesta, niin kuin voisi sanoa, että ehkä baleetissa lähtee tai rytmisessä voimistelussa lähtee. Enemmän lähempänä modernia tanssia, jossa koetetaan ilmaista jotakin. Mutta ei mitenkään päättömästi. Siinä on tietty lainomaisuus. Eurytmistin koulutus kestää 4-5 vuotta. Koulueurytmia ja sitten on myöskin taideeurytmia ja niin edelleen. Se on todella liikuntataidetta ja siinä on itse asiassa kaksi eri osa-aluetta, näin niin kuin sä ajattelee. On ääneeurytmia ja sitten musiikkieurytmia. Toinen noudattelee musiikin lainalaisuuksia ja toinen noudattelee sitten puheen lainalaisuuksia. Ja tähän liittyy se, että kun ihminen esimerkiksi kuuntelee toisen puhetta, niin hänen äänihuulensa liikkuvat koko ajan. Me jäljittelemme sitä toisen ihmisen puhetta. Ja sen takia alkaa yskittää, jos mulla on niin kuin ääni vähän painuksissa, niin kuuntelija rupeaa helposti yskittämään. Ja tämä kuunteleminen, oppia kuuntelemaan, oppia niin kuin äänteitä, säveliä ja liikkumaan niiden laadun mukaan, niin se on valtavan niin kuin terapeuttinen ja syvä kokemus. Tästä eurytmiastahan on olemassa myöskin hoitoeurytmia, jota käytetään laajennetun lääketieteen niin kuin apuna vahvistettaessa ihmisen niin kuin sielullis-elollista niin kuin olemusta. Niin kuin puhuit tuossa jossakin vaiheessa, että se voi muuttaa ihmisen DNAta ajattelulla, niin me voidaan niin kuin aktivoida omalla sielullishenkisellä olemuksella, kun me ollaan aktiivisia ja sisäistetään nämä, niin me voidaan kantaa oman elimistöömme tervehdyttäviä, niin kuin semmoista, niin kuin, että tulee sellainen terve olo. Ja kun eurytmia nyt sitten on tehnyt vaikka tunnin verran sitten siinä, niin ne liikkunut sillä tavalla, se ei ole fyysisesti rankkaa, mutta se on sillä tavalla aktiivinen, että sen jälkeen on aina niin kuin hyvin liikuttunut olo sillä tavalla, että on kokee hyvinvointia sekä sielussa että ruumiissa. Se, että miksi sitä nyt ei sitten välttämättä pidä, niin se hyvin äkkiä lapset omaksuu, kun se on poikkeavaa. Missään muussa koulussa sitä ei ole. Ja se on tietyllä tavalla vaatii alkuun hyvin paljon tahdon ponnistusta, koska sitä ei voi vaan istua ja kuunnella pulpetissa, vaan siihen täytyy aktivoitua. Ja se on aika kurinalaista tietyllä tavalla se liikkuminen, vaikka se opettajat tekevätkin sitä eri ikäisille kanssa, että siellä on niin kuin lorut
ja pikku laulelmat on siinä ekaluokkalaisten ja päiväkoti-ikäisten kanssa ja sitten vaativampia runollisia sisältöjä sitten aikuisten tai nuorten kanssa. Mulle kävi sillä tavalla, kun mä olin ensimmäisen kerran menin Helsinkiin, Helsingin Rudolfin, menin sinne töihin, niin mä olin sitten, silloin oli illalla Eurytmia-esitys, mä en ollut koskaan semmoista niin kuin nähnyt, mutta kun kuullut puhuttavan. Ja kun mulla oli tämmöinen muusikon tausta, niin mä näin, että hetken mä koin sen hyvin voimakkaasti, tämä Eurytmia-esityksen, ja jota aikuiset esittivät. Että musiikki tuli näkyväksi ja puhe tuli näkyväksi. Mutta siis onko se niin kuin jonkinlainen koreografia vai saako se tekijä itse mennä, minne musiikki vie? Kyllä siinä pyritään tietynlaisiin niin kuin koreografioihin. Niin kuin esimerkiksi tämä kansan tanssita, niissähän on tietynlaiset rivimuodostelmat, ympyrämuodostelmat, on pari muodostelmia niin myöskin Eurytmiassa on sitten erilaisia niin kuin tiettyjä muotoja, joilla edustetaan jotain. Et se on sitten tietysti opettajan taiteellisessa kyvyssä niin kuin luoda semmoisia mielekkäitä muotoja, jotka tämmöiset lapset ja nuoret sitten kokee niin kuin mukaviksi. Ja minusta se on hirveän tärkeä osa Steiner-koulun niin kuin arkea, että ja se, että kun jos vielä haluaa hakea syvyyttä tähän eurytmiaan, niin mä näkisin, että siinä on sama kuin syvyys tietyllä tavalla kuin sormileikeissä on. Tutustutaan omaan elimistöön ja löydetään niin kuin oma kehollisuus. Mutta nyt toisella tavalla kuin voimistelussa ja urheilussa. Meillähän on siihenkin opetusta tietysti koulussa, eikä ollenkaan väheksytä sitä, vaan että sitten, mutta myöskin on tämä näin. Eli siis tuossa on niin kuin normaalista liikunnasta poikkeavana on se musiikin ja liikkumisen harmonia tai se, että se niin kuin tapahtuu yhdessä. Kun normaali liikunta on vaan sitä, että niin kuin, tiedät, se hiki valuu ja niin kuin keuhkoihin sattuu. Niin. Tässä on, niin kuin, että se on niin kuin, miten mä sanoisin? Kokonaisvaltainen. Joo, holistinen. Mutta niinpä tuntuu Steiner-pedagogiikka olevan muutenkin aika niin kuin holistinen ja kokonaisvaltainen ja semmoinen niin kuin ottaa ihmisenä kaikki ne aspekteineen huomioon ja pyrkii kehittämään ja niin kuin jalostamaan niitä. Kyllä. Kannattaa tutustua siihen ja sit niin kuin ottaa selvää. Ja jos tuntuu, että niin kuin oman lapsen paikka voisi olla tuollaisessa paikassa, niin sitten vaan ruvetaan ajaa sitä eteenpäin. Et monta kertaa kuulee sitä just, että sitä niin kuin on vähän vaikea. Ja kun siitä on hyvin väärä. Jos sä menet internettiin ja kirjoitat, niin sieltä tulee yleensä juuri ne negatiiviset, kun ihmiset ei hirveästi kehuja kirjoita ikinä mihinkään, mutta sitten jos niinku tuntuu, että on jotain sanottavaa, niin sitten se kyllä niinku purkaudutaan heti siellä, koska se on maan tapa, jos näin voisi sanoa. Tai ihmisen tapa, ei se maan tapa, kyllä sitä tehdään ympäri maailmaa, sitä, että mennään internettiin ja avaudutaan. Ja sitten niinku jos rupeaa miettimään, niin ei olisi ehkä kannattanut. Niin kun meillä kuitenkin on semmoinen politiikka ollut vuosikymmeniä oikeastaan, että me ei lähdetä haalimaan ketään. Me ei mennä antamaan semmoisia lupauksia, mitä me ei voida täyttää. Ja tässä on tietyllä tavalla myös ääneen lausumaton lupaus, kun me kerrotaan, mihin me pyritään. Mutta se ei tarkoita sitä, että me saavutettaisiin niitä välttämättä. Niin ja just se, että pitäisi mun mielestä ymmärtää myös se, että jos tavoitteet on korkealla, että vaikka niitä ei saavutettaisikaan ja mennään niin kuin lähdetä rimaa, alitetaan se, niin silti me ollaan tosi korkealla. Kyllä, kaikissa ihanteissa ja hyveissä niin kuin totuus, kauneus, hyvyys, ne on sellaisia ideaaleja, johon me vaan tavoitellaan niitä. Että niitä ei oikeastaan voi sanoa, että niitä voitaisiin löytää. Joo. Totuus, kauneus, hyvyys. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos, Pentti. Kiitos.